Pikkusen remonttia tuossa. Volvo 70 2000 vuosimalli. Tuossa käytettiin jo SRS-valo, niin käytettiin ratti irti ja se korjattiin, putsattiin. Sitten meni käsi ja jarrun vaijeri poikki, niin ruvetaan vaihtaa se. Pikku homma. Puretaan tuo takapää, kaikki vehkeet sisältä, takapenkki, matto, tämmöset. No niin, ruvetaanpa katsomaan. Rengas olisi pois ja nyt irrotetaan tuo jarru satula tuosta. Tuoltahan se on kiinni noilla punteilla. Kahdella. Se pois. Joo, siinä olisi jarrusatula irti. Tuo rautaputkella niin pitää vähän varoa, että se taituu. Täällä onkin näköjään vaihdettu tämmönen pultti tää. Joo. Katsotaan mitä löytyy täältä sisältä. Kato, sehän lähti ihan pitkä. Jaha. No niin. Täällä edistyy tämä keskikonsolin purku. Nostapa tuolta nähdään. Siellä on vaijeri. Ja tuolla puolella on vaijeri. Sieltähän ne pitäisi nekin ottaa irti. Se menee täältä maton sisästä penkin alta tuolta läpi. Ja tuolta tulee sitten just tuolta läpi. Joo. On täällä tämmösiä joo, tuossa on tuo säätäminen, niin tästä sitten säätää sopivalle kirreydelle. Tuossa on myöhemmin. Mutta nyt otetaan löysäksi tämä. No niin, tuosta ylhäältä on jousi pois. Sitten otetaan tuo jousi. Tähän se käsijarru tulee. Tuo vaan tuolta väännellä. Nyt tuli vetämällä tämä täältä. Nyt se otetaan tuosta vaan irti. Tää vaan muista aina, että miten tämä tulee tuonne. Tuosta vetään tuo tänne ulos. Tuo vaan tommonen tuluppa. Se pukataan tuolle. Joo, nyt aukastaan tuolta tuo. Kyllä sen saa varmaan tästäkin tuolla on vaijerin pää. Tuolla. Sehän on mennyt tuolta poikki. Siinä on toinen pää. Nyt lähdetään vaan seuraan tästä maton alta ja penkit puretaan ja nämä. Niin katsotaan saadaanko me tästä vaihdettua. No niin, Potsu lähti hakkeen uusia jarrukenkiä. Eihän ne maksa kuin 20, niin samaa vaihtaa sitten kaikki tästä nyt. Onpahan sitten kunnossa. No niin, vänkärin puoli olisi auki. Katsotaanpa mitä täältä löytyy. Täällähän nyt kaikki on kumminkin paikalla. Joo, ei mitään. Tuo jousi pois tuosta. Tuo säätömikka nollaa. Tuolta sitten jousi pois ja sitten se lähtee tuohon vaijeri tuolta. Tuolta pitää vaan muistaa löysätä täysin se käsijarru, että saadaan pois tuo vaijeri. Joo, täältä näki aika hyvin, kuin niin erissä nämä oli. Tämä oli ihan täällä. Mutta tästä löysätään tämä kokonaan. Saatais vähän tilaa. Se on taitaa olla pohjassa. Joo. Sieltä otetaan nuo irti ja jotenkin päästä tuonne.
No niin, takapenkki on irti. Sillä on vähän roskaa, mutta nostamalla piti tältä vääntörauvalla ottaa, että sai tuon. Muuten vääntyi se runko, mutta nyt otetaan nämä lipsut pois ja kääritään mattua tonne ylös. Joo, se on tuolla kiinni, niin tämmösillä niin. Nämä pitää ottaa pois, että saa vaijeri läpi tuolta lattiasta. Kumit ulospäin. Siellä on toinen. Joo, piti katkaista tuo, että sai irti sen tuosta palasta. Nyt se pitäisi vettää se uusi jotenkin päin. Kummallekin puulle. Ja nyt olisi uusi vaijeri tuolta uitettu ja tuo pää on kiinni laitettu tuolta, mutta täällähän ei ole tämän verran vaijaata ja tähän pitäisi saada reijän kautta tämä. Varmaan saa parhaiten näin, tuo ujuttaa tuonne ja tuolla on tuo pää nyt sitten siihen kiinni. Ja joo, kyllä se tälläkin onnistuu. Ei tarvitse purkaa tää konsolia, kun tuon ottaa irti tuon Lutherus-systeemi ja käsijarru alas, niin sitten saa vaijerit. Joo, eli tämä pitää saada tänne ja sitten saa justiinsa väännettyä tuon vaijerin pään tuosta välistä. Joo, no niin, siinä olisi uudet palat ja palat oli 20 jouset ja nämä vaimentimet 10. No, laitetaan kaikki tuosta 13 irti ja vähän ruostetta. No, tehostin. Nyt jarrulevy paikalle, pikkureikä. Tuolla näkyy nyt meillä säätömutteri tuolla. Siitä pyöritetään aivan kiinni se nuo palat meisselillä. Joo, nyt se ei pyöri näy yhtään, niin sitten. Ja tämä on ihan kirjellä, nyt se on paikallaan. Ei me enää, niin sitten löysetään. Ilakka. Viikulikka. Joo, ja se on sitten muuten hyvä muistaa tuo käsijarru, että se on allaalla, kun säätää näitä. No, ei mitään, säätää uuden. Joo, täällä on sitten tämä kiristys. Täältä vaan kiristellään sopivaksi. Ja testaillaan, vetää jarrut pohjaa ja kokeillaan ja kaikkia.